Moi, mä olen Jouni Viikman, elokuvalehti episodin päätoimittaja. Viime vuonna mä esittelin Instagramissa mun leffa- ja sarjakuva- ja ties mitä aiheisia kokoelmia kuvapäivässä. Ja vähän aikaa sitten mulle näytettiin video, joka perustui siihen, että avataan paketteja YouTubessa. Se oli mun mielestä tyhmintä viihdettä ikinä, sitä täytyy kokeilla ehdottomasti. Eli mulle on tullut lisää aarteita ja te pääsette yhtä aikaa mun kanssa tutkimaan, mitä nämä voi sisältää. Otetaan paperit ensin pois. Nämä tulevat Kaliforniasta, paikasta nimeltä Garden Grove. Kuulostaa paikalta, josta tulee vaan ihania esineitä. Hiukan huolestuttaa, että tämä paketti on näin pieni. Ottaen huomioon, että täällä pitäisi olla useampia esineitä. Sen antaa mahdollisuuden postille ja kuriiripalveluille vähän kohdella kaltoin niitä. Mutta hyvältä näyttää tähän asti. Ja ensimmäisenä. Enesco-firman Disney-lisenssillä tekemiä hahmoja, joista meillä tässä on Masquerade-sarjan, eli Disney-hahmoja naamiaisissa, Masquerade-sarjan Beast, kaunotar ja hirviö elokuvasta. Tää on hieno. Onko se prinssi? Onko se Beast? Onko se prinssi? Täydellistä. Mutta täältä löytyy lisääkin. Jos on ihan ehdoton pakko syödä elokuvateattereissa, mitä mä ymmärrän. Yleensähän siellä syödään sitten popcornia. Niin kunnon elokuvafanihan tarvitsee sitten ihan omat astiat popcorneille. Ainakin tämä tyyppi on pakannut ne hyvin, siitä hänelle plussa kyllä. Laitapa paketin koko vähän huolestutti. Noin. Disney-puistojen Star Wars viikonlopuista Han Solo jäädytettynä popcorn-paketti, ei kun tämmöinen astia. Tähän voi sitten niin kun, tähän on saanut omat popcornit ja sitä voi nyt sitten kuljettaa. Tämä sopii mainiosti mun kokoelmissa jo aikaisemmin olevaan Tuhkimo popcorn-kulhon kanssa. Jei! Eikä tässä vielä kaikki. Tämä paketissa on nytten vielä lisätavaraa. Ja täällä on kaksi Grantchester-firman figuuria. Näistä voisi sanoa sen verran, että jos teillä on joku suosikkihahmo ja näette siitä tämmöisen Grantchester-pystin, tarttukaa tilaisuuteen, nämä nimittäin menee todella nopeasti. Semmoista vähemmän suosittuista hahmoista voi löytää vielä pystejä alle $50, mutta sitten niin kun suositummista mennään jo ihan, tämä onkin hyvin kiinni, mennään ihan tosi reilusti yli satasenkin. Jos nämä on sitä, mitä mä kuvittelen, niin näitä on tehty sen verran paljon nytten tämän elokuvan suosion takia, että näitä nyt vielä. Oh, riittää, loistavaa. Nämä kuuluu yhteen, niin pidetään vielä pikkasen jännityksessä. Onneksi pehmustettu nämä paketit täältä sisältäkin sen verran hyvin, että ei tarvitse pelätä sitten
mitä niille tapahtuu matkalla, koska valitettavasti näitä ei pahemmin Suomesta tai edes Euroopasta löydä, eli näitä on sitten tilattava Jenkeistä asti. Noin, salaisuus alkaa hiljalleen paljastua. Ja nämä viimeiset viillot. Oikeastaan näitä ei edes taisi avata, mutta ihan vaan teidän uteliaisuuden tyydyttämiseksi. Anna ja Elsa Frozenista. Onko hienompia sisarusparia olemassakaan kuin nämä? Yes, nämä on kauniita. Tästä tulikin hyvä päivä. Toivottavasti teillekin.